Bentornati. Now, surprise, cool friends. I got a friend to Europe, complete translator. You will enjoy the level. Joo. 1.4.2014. Asiasta toiseen. TV on posiva on suitsuttanut tämmöistä mystistä ainetta kuin bentoniitti ja väittänyt vahvasti, että sillä pystytään hoitamaan kaikki maailman ydinjäteongelmat, että kun pakata se siihen bentoniittiin, vaan no, sitä tuodaan Amerikasta ja muistaakseni myöskin Englannista on väitetty tuova, mutta siinä on yksi outo asia tässä systeemissä. Minäkin olen ollut ydinteollisuuden alalla jo melkein 30 vuotta ja minä en ole koskaan niin kuin nähnyt sitä livenä, siis konkreettisesti. Ja mä olen usein kysynyt posivalta, että miksi ette tuo edes siinä vierailukeskuksiin ja mihinkään, että ihmisen haluaisi vaan katsoa, että minkä näköistä erikoisjalos, supererikoisterästä se on, että millaista iridiumtimanttia se oikein on, että vaan noin, niin näkisivät ja pysyisivät niin hypeilemään sitä ja katsomaan, että miten se sitten käyttäytyy, jos se niin ihmeellinen ainoa, että siinä ei ole niin minkäännäköisiä ongelmia, että se on aivan täydellinen aine ja tuohan on, sitä ei ole tosiaankaan päästetty ja minun rupesi heti heräämään epäilystä. Tämä on niin mielenkiintoinen yksitys, että tätä täytyy tutkia tarkemmin. Joo, Posiva sanoi, että heidän bentoniitti savi suojaa näitä näkemällä tappavia ydinjätemateriaaleja vaikka 100 000 vuotta. Vaikka sinne luolaan tuli. Ensin se sanoi, että sinne ei tule sinne luolaan vettä. Sitäkin valitettiin yli 10 vuotta. Ja sitten kun mä vihreän viimein sain se runnottu läpi sinne, niin tajuat, että kyllä 420 metriä merenpinnan alapuolella saaressa, niin vesi tulee sinne. Niin sitten ruvettiin pikkuhiljaa antamaan siinäkin periksi. Mutta nyt on edelleen sitä, että vaikka sinne syöksyy se, ajatellaan, 420 metriä syöksyy sinne, vesi sinne, niin valtavalla rytinällä silloin, kun pumpu pysäytetään, kato sieltä valtavas geyssi. Eli siellä on vaan sellaisia päänkokoisia paloja, mikä niin kuin lohkarita vaan pistetään sinne. Sitten siellä on se bentoniitti pohjalla. No se, tietää, kun se vesi tulee sinne, niin se alkaa heti välittömästi liottamaan sitä, jos nämä kokeet menee läpi. No, mulla on tässä esimerkiksi tämmöinen kirjainen. Tämä on Posivan tätä propagandaa. Tämä on julkaistu yvätilaisuuksissa näissä katoja. Näissä sitten Posiva kovasti sitten, miten heidän ydinjäteluolastossa tämä bentoniitti puskuroi, että vaikka se kuparikin häviää, niin siitä huolimatta siellä pysyy kaikki niin kuin hallinnassa ja mitään ei lähde liikkeelle. Ja tämä on ihan feikkiä. Tämä on tosiaankin huomakka, tämä on tosiaan julkaistu, tämä on Eurajan kunnankirjastossa julkaistu 99, noin muutama vuoden. Tässä selitetään just näitä sitten, on karttoja ja muita kaikkia yksityiskohtaisesti, että miten. On myöskin kauniita värikuvia täällä, että miten heidän niin kuin nämä, tämän tyyppisiä. Se on tehnyt töitä ja paksu luettua, tässäkin on kauheat sivut, katsotaan käydä läpi näitä yksityiskohteita sen. Kartoitetaan sitä ja siellä on sitten selitetty sitä, että saa vihjaa näitä kuhmoja ja muita systeemeitä. Täällä on juuri sitä, näitä loppusijoitusta. Oh, tässäkin on tämä luolasto, tämä olkiton kopiavarastoon juttuja ja näitä sitten käydä läpi. Täällä kun luolassa on, niin kyllä se ei. Mutta oleellista tässä systeemissä on se, että tosiaankin niin minkäännäköistä keskustelua tästä, eikä myöskään minkäännäköisiä demoja ei ole koskaan näytetty näistä bentoniittien käyttäytymisestä, että materiaalit tästä ei ole mistä saanut. Tämä on maailman ensimmäinen kerta, kun mä
pystyy niin kuin demoamaan aidolla, elävällä aineella, miten se käyttäytyy. Tämä on hyvin tärkeä. Jossain ikään usein on hyvin huvittava näkemys tähän asiaan. No, yksi tässä keskeinen ongelma tässä, hommassa on se, että tätä pentonitta ei saa mistä. Mä kävin apteekissa kysymässä tämmöisiä pentonittipilleritä, ei saa. Se on tarkkaan rajattu, sitä ei saa mistä. Mä en ole omalle matketta Posivaltakin kysynyt, käynyt vierokeskus joka puolella, että miksi sitä on niin kuin konkreettisesti näytöllä, että tämmöistä ainetta se superaine on, että se on tämmöistä iridiumterästä, tämmöistä kova superjalotimantin kaltaista ainetta, mikä kestää ihan mikä tahansa, niin kuin sitä on mainostettu. Jostain syystä sitä ei ole missään näkynyt, mutta sitten mä äkkäsin. Sitä on tämmöisessä paikassa saatavissa. Nyt mä ostin tämän taikapussilissa sitä. Kattokaa sitä. Vaakkuuntuva valkoinen kissan hiekkaa. Sitten kun tää katsotaan tarkemmin, niin valmistettu pentoniitista aidosta luonnon tuotteesta. Tehokas imukyky paakkutuu helposti sitoo hajun aineen pölypitoisuus, alhainen pölypitoisuus riittoisa. Tämä on tämän näköistä ainetta liveenä. No, nyt mä haluan ruveta demoamaan tätä sitten, että miten tämä ihmeaine oikein käyttäytyy. Mulla on tässä purkki. Ei mitään muuta kuin aletaan tekemään sitten demoa tästä. Tämä on ihmeainetta, niin kyllä tästä pitäisi niin kuin irtomaan. Sitä ihmeainetta alkaa ryhdintyä. Noin. Katsotaan sitten, mihin tämä johtaa. Tämä näköistä paskaa. Tämä on tämmöistä kummivoittoa, mutta no joo, ei mitään. Katsotaan sitten. Ei muuta kuin sekoittamaan. Sinne tuntuu uppumaan. Ainakin paukkuuntuu hyvin. Ei oikein näytä. Imee vettä, ei oikein niin kuin nosta. Tämä on aika hupas aine tämä bentoniitti. Kattokaa sitä, kuinka se käyttäytyy reaalimaailmassa. Siis tämä on nyt sitä, kun TV on sanonut, että se siellä veden alla niin 100 000 vuotta säilyy ja on kiinteä. Ja tosiaan, niin sitten ei ole yhtä hiukka siitä aineesta demottu eikä mitään kuvia. Miten se on käyttäytyy luonnossa? Nyt näette maailman ensi-illasta taas kerran, miten tämä aine käyttäytyy live-maailmassa. Eli tuosta lähti. Tuossa on se ryyni, mikä oli siis alualkoja. Tämmöistä ryynitavaraa. Kas, hän ei pitänyt liueta vettä. No, mä kun vähän kastelin sitä, niin sitten tuli tämmöistä ainetta.
tämmöistä taikinaa. Näette, miten se käyttäytyy tässä. Etäny oikein. Kyllä ihan täysin tunnu siltä, että tämä niin kuin olisi 100 000 vuotta kestäisi tuolla virtaavissa vesissä. Ja niin. Mutta eihän sitä koskaan tiedä. Olisi kerran Posivain herrat on sanonut, että tämä on maailman paras aine ja tämä on tosiaan jenkkipaskojen ideoima. Ja. No, otetaan seuraava demo tähän hommaan sitten. Eli mä nyt aion pistää tätä tavaraa tänne. Mä teen tästä tämmöisiä pillereitä. Eli katsokas, kun se käyttäytyy. Tätä voi käsitellä ihan niin kuin... Tää on ehkä niin kuin sanotaan huonoa muovailua vahaa tää aine. Pistän tehdä tämmösiä kakkuroita. Jotenkin musta tuntuu, että tuo on. Ehkä mä olen vaan liian kriittinen. Ehkä mua ei niin kuin vakuuta nää TVO ja Posivo aikaisemmin näitä, mutta ei koskaan tiedä. Eikä nyt vaan demotaan. Painetaan tästä tämmöisiä kivoja kakkuroita. Elikkä noin vaan ja ei siinä mitään. Vähän me ollaan väärässäkin. Eihän sitä koskaan tiedä, kun herrat on suurella rahalla ja vaivalla tämä tutkija. Tämä bentonettipaska on maailman täydellisin aine ja siinä ei ole mitään ongelmia ollut. Ja se on tosiaankin nyt 30 vuotta tutkittu ja esimerkiksi minä en ole koskaan aikaisemmin tämän kanssa edes ollut missään tekemisissä. Tämä on mulle täysin mysteeriaine ja ei mitään, tehdään tämmöisiä koekakkuroita ja katsotaan, miten se alkaa käyttäytymä. Tuosta me voidaan leipua kanssa tämmöisiä koepaloja. Mitähän sanottiin tosiaan, että tämä ei liukene veteen, mutta jostain syystä ei sekään enää kyllä minua ihan täysin vakuuta, mutta ehkä tosiaankin, kun tarpeeksi paljon poliisien kanssa hakataan päähän tätä kansanpäähän ja sanotaan, että kyllä se pojat on maailman kestävin aine ja betonia parempi, niin ehkä mäkin sitten tämän kokeen jälkeen tajuan tämän syvällisemmän merkityksen, mutta tehdään tästä ne. Tässä on mulla tämmöisiä koekakkuroita. Tuossa tulee sitten ja ei mitään muuta kuin annetaan muodostava matskua vaan ja katsotaan mihin se menee. No, mehän muistamme, että kun Posivo sanoi, että tämä ei lähde käsistä, niin mennäänpäs puuristamaan, kun kädet tahriintuu. Niin katsotaan, miten se sitten käyttäytyy. Mä vedin sen sieltä, niin tässä sitten näin. Sitten käytin tämän kanssa. Hups, oho. Tähän näyttää lähtemään käsistä paremmin irti, kun... Ei tarvitse saipua ainakaan lainkaan, että kyllä näyttää lähtevän. Noo, tää on niin kuin... Katsotaan, kuinka lähtee esimerkiksi tämä tästä likaisesta lasipurkista. Sehän ei tosiaankaan pitänyt veteen liukenemaan tämä systeemi. Tosi hyvä sinä tämä näin. Hups, oho. Nyt ei kyllä oikein vakuuta tämä homma. Minusta kyllä liukin aika hyvinkin. Noi, perhana, se on tämmöistä aikaa, että nyt kyllä on. Se on uskova. Mä en pistä tähän oikein ketua. No niin, just noin. Ei kyllä liukin. No ei kyllä. Ei kyllä todellakaan oikein vakuuta tämän systeemin. Katsotaan hetken. Suomessa Supo ja armeija kappasi nettimaailman tässä. On kuukauden verran riahunut, kun on metän pedos siellä. Ja nyt nämä
öykkärit tulevat ensimmäisiä kertoja niin kuin nimillänsä, kuvillansa julkisuuteen. Ja tässä on Länsi-Suomi. Ensimmäinen huhtikuuta osa on tosiaan tämä sivu 7. Sieltä täytyy tämmöinen tiedotuspäällikkö. Verkkotiedustelu ei vaarantaisi yksityisyyttä. Kenraali Ohra Ahon mukaan kyberuhka on korostunut Ukrainassa. Täällä on sitten tämmöinen nupipä tässä. Rauta on, niin kuin näette, että prikaatin kenraali Harri Ohra-aho katsoi, että Suomi on kyberturvallisuudessa oikealla tiellä. Ja sitten tämä puhutaan kyberhyökkäyksiä Suomesta. Tässä on kaiken näköisiä. Suomi on Ohra-ahon mielestä kyberturvallisuudessa oikealla tiellä. Hän kuitenkin sanoi, että valmisteilla oleva lain pitäisi mahdollistaa tiedustelua ja valvonta verkossa. Tämä on just nimenomaan oleellista tässä hommassa, että niin siellä on niin käytännössä kohteena oikeastaan nimenomaan, tai voi sanoa, että lähes ainoana pääkohteena meikäläisen enemmän ydinteollisuuden kirjoittelut. Ja te kyllä kohta näette, minkä takia. Eli tässä on puolustusvoimien kannalta kyse on nimenomaan ennakoivasta ja ehkäisevästä toiminnasta. Harri Ohra-ahon mukaan seurannan tulisi olla jatkuvaa, jotta tunnistettaisiin, mikä on epätavallista toimintaa ja mikä ei. Ukrainan kriisi on myös näyttänyt, että oikean tiedon siivilöiminen väärästä on yhä tärkeämpää. Entä pitäisikö puolustusvoimilla olla mahdollisuus vaikuttamiskykyyn, eli hyökkäykseen verkossa? Siis ajatelkaa, siis puolustusvoima haluaa nyt ruveta hyökkäämään verkossa. Jos Suomeen tulee sodan uhka ja pitää käyttää voimaa, siis voimaa, tämä on ihan suoria tätä, niin meillä tulisi olla lain puitteissa mahdollisuus myös kybervaikutuksen käyttöön, Ohra-ahoa. Ja katsotaan nyt sitten vielä tämä elukka, mikä tässä on äänessä. Eikä kyllä on kaverilla rauta, ja täällä on tosiaan Venäjän tekstiä täällä taustalla, että tuodaan tämmöisen, mutta heitä todellisuudessa kiinnostaa nimenomaan tämä heidän mustan plutonion kaupan paljastamisen reitit, ja meikäläinen on tietenkin totta kai piikissä siinä hommassa, ja se on tätä. Ei hemmettisen tätä. Kattakas tätä. Ei hemmettisen tätä. Kattakas tätä. No, tätä se on. Eli täysin viitettä. Pelkkä vesipesuriitti. Uskomaton. No niin. Tässä meillä on sitten maailmanhistorian ensimmäiset bentoniittipalat. Nyt on tässä useitakin kappaleita. Ja me ruvetaan tekemään näitä testejä ja kokeita. Kuulostelkaas, kyllä tää on kilahtava ja kova ja kestää purotellakin. Ja sitten on tosiaankin kynäalkon kolaattori, niin Parkeria pistetty. Kyllä se tuommoisi kova aine tuo ainakin. Mä olin itse yllättynyt tosiaan, että mä pystyin tämmöisessä saamaan aikaiseksi, kun näytti siltä, että tosiaan ajattelin, että tätä on jo odotettu yli 20 vuotta. Posiva ei saanut grammaa tätä aikaiseksi, eikä TV, kun mä sitten kyselin heitä monta kertaa. Ja muita yritin tehdä itse sitten, ja muistin, että tästä tuli ihan hyviä koekauppaa. Täällä on hyvä tehdä simulointeja. Eli tämä on kyllä. Nyt me saadaan salaisuuksien vuosikymmeniä verhoilujen salaisuuksia auki. Testi. No niin. Tässä nyt maailman ensimmäisen bentoniittipalatestit. Eli kilisi ja kolisi.
tuossa on musta tämä bentoniittipala. Ja katsotaan nyt ensimmäiseksi. Mulla on tässä tohon poltin ja mä kokeilen ensimmäiseksi nyt sitten, että mitä se kestää kuumuutta. Sulaako se heti? Se on noin 1000 astetta, kun mä pystyn lämmittämään tämän. Keltaisena hehkuu ja ei ainakaan murene eikä tunnu sulavankaan, vaikka se tasan punaisena hehkuukin. Joo, kyllä. Ja ei tosiaankaan niin. Joo, ei se sulanut. Tuntui kestävän jo uskota kosketellakin. Näyttää olevan tämmönen. Se tosiaan keraaminen huolehtii tänne kova kuuma vielä on. Säilyttää lämpöaikaa hyvin. Eli tää on niinku ensimmäinen testi. Ja nyt kun mä pääsen tämän homman makuun, niin nyt kehitetään sitten tähän muutamia testejä, mikä ihmisiä kiinnostaa. Koska no, tosiaan niin tätä bentoniittia, niin tätä ei ole ikään maailmankaikkeudessa koskaan virallisesti niin kuin näytetty, ainakaan posivaa eikä TV ole koskaan missä, eikä sitä missä esittelytilanne. Nämä on todella ainutlaatuisia kappaleita. Vuosikymmenien salailun verhoja ruvetaan rauttamaan ja katsotaan. Ja ensimmäinen testi meni yllättävän hyvin läpi, että olin yllättynyt, että tosiaan ensinnäkin sain tämän aikaiseksi, sitten tosiaan, että ainakin kuumuutta tuntuu kestävän. Jatketaan. Eli meillä on tässä kaksi palaa, bentoniittipaloja. Sitten meillä on tässä 5 kilon vaaka. Ja tämä on, sit mä näytän nyt sitten, miten se niin kun menee. Eli nyt kun painetaan kilo, 2, 3, 4, 5 ja erroni. Eikä tuolla 5 kilon päästä menee. Ja se on niin kalibroitu sillä, että tämä testipuikko, mitä mä käytän, niin tämä ei ole piikki, niin kuin yleensä käytetään, vaan tämä on tylppä. Tässä on noin 4 mm, niin kuin näette, terävä pää tässä. Ja se on sillä lailla mitoitettu, että noin 1,5 kilossa, eli meillä on siellä posiva luola, se 20 metriä korkea syvä luola, niin siellä vesipaino on, siis jos ajatellaan, että niin, kato, siis 10 sentti, niin se on joka metrille, niin sitten tulee 10 kiloa. Ja se tarkoittaa sitä, että 420 metriä syvyyttä, niin se on 4,2 tonnia se paino. Ja se on niin kalibroitu sillä lailla, että täällä puikolla, kun mä painan tätä bentoniittia, niin se vastaa niin 1,5 kiloa vastaa vesipaine siellä, ja sitten noin 5 kilossa saavutetaan se 3-kertainen kivipaino. Ja tämä tarvitsisi kestänyt sitten täällä vaakan niin kuin ääriasentoa. Ja ei mitään muuta, me lähdetään pyörittämään, eli tosta otetaan, ruvetaan painamaan sitä ja katsotaan sitten, miten mennään. Eli tämä pitäisi kestämään tosta aika nätistä. Kilo, 2, 3, 4 ja 5 errori. Eikä tämä kestä ihan se juuri, mitä se niin tavallaan pitäisikin kestää fyysisesti. Ja tuosta 5 kiloa ja noin errori. Tämä on aika yllättävä, että tämä kestää näin hyvin tämä paino. Eikä tähänkään tullut mitään suuremmin. Eli bentoniitti kesti tämänkin testi. Aika yllättävä. Me en olisi kyllä uskonut aloittaessani, että tämä pystyy, mä pystyn tekemään näin korkealaatuista bentoniittia, että se täyttää nämä posivan ikään kuin nämä laatuvaatimuksia, mutta nyt me ollaan niin kuin osoitettu se. Mutta nyt mennään sitten reaalimaailmaan, eli nyt tästä eteenpäin, niin nyt me kokeillaan, mehän tiedämme jo, että posiva on myöntänyt, että se 10% suola liuos sieltä, mitä se tulisi kyllästynyt suolaliuos, niin se sulattaa tämän bentoniitin kuin sokeri. Eli sitä me ei oikeastaan saada kokeilla ja kohteena, että minkä takia me ei tarvitse sitä kokeilla. Oleellista tässä systeemissä on nyt se, että
että TV sanoi, että tämä bentoniitti ei reagoi veteen. Seuraava koevaihe, mitä me tehdään, on nyt sitten se, että me katsotaan, miten vesi vaikuttaa tähän bentoniitin ominaisuuksiin. No niin, eli meillä on taas tämä sama bentoniitti tässä ja kokeillaan ensinnäkin, että niin miten tähän reagoitte, kun tähän tulee vettä tähän bentoniitin päälle. Se kastuu. Alkaa muuttumattomattiksi. Huomaatte. Outo juttu. Se alkaa muuttumattomattiksi. Sanoit, että se on aika vahva imeäksisyys tässä. Tämä on niin kuin just tämä oleellista, että mistä tässä lisää vettä. Se alkaa imeytymään tämän bentoniitin. Sitten tulee hiukan käsitellä sitä, niin se tuntee selvästi, että sitten niin sit on semmoinen, tämä on vähän niin kuin saippu. Joo, että nyt oho. Eli jatketaan kuviota. Otetaan lasi, pistetään se sinne. Jota, mitä alkaa tapahtumaan. Tämä on siis nimenomaan tämä vesi, mikä tässä on. Tämä on tavallista hanavettä. Tämä ei ole sitä edes sitä suolasta, mutta näette, sieltä tulee kuplia ylös. Siellä alkaa tapahtumaan jotakin. Tuossa näkee, että saa oikein kuplavana. Saat sen jälkeen. Rättäkästä. Se alkaa ihan kuplimaan. Näkee, että sieltä pinta. Sitten tää tapahtui jotakin. Selvästi käsiä ei niin kuin kaikki ole ihan. On kulunut semmoinen, miten se on mennyt, reilu 15 minuuttia. Katsotaan, mitä täällä alkaa tapahtumaan. Joo, ensinnäkin tää, huomaatte, täällä on pikkasen elämistä tapahtunut. Tää bentoniitti on itse asiassa jumittanut tämän pohjaankin. Näette, mitä on tapahtunut. Noo, ei tää nyt vielä mitta. Elikkä, no ei tää nyt vielä mitta. Tää on vähän, tää vesi on sumentunut ja siellä on tommoista. Niin oikein, no. Ehkä sekin sitä edelleenkin niin kuin posivassa. Seuraavaksi otetaan se sieltä pois. Erittäin liukas. Just. Eikä. Vesi on muuttunut erittäin sameaksi, mutta ei mitään lyödä tuohon päälle vaan. Ja toistetaan koe. Siellä on taas kilomäärät. Kilomäärät ja eikä tässä mitään, mutta huomaatte vaikka reagoitteiden on painossa. Katsotaan nyt, mulla on taas tämä sama pistepuikko ja ei mitään kun aletaan pressaamaan. Katsotaan kuinka paljon se nyt kestä sitten.
400 grammaa. No niin. Ei päästy edes kiloon. Katsokaa, mitä tämä niin reagoi, tämä bentonitti. Suora läpi. Eikä se vesi ole vielä mennyt kuin hiukan tuohon pintaan. Nyt alkaa olemaan posivalla aika selittää tätä juttua. Siis tavallinen hanavesi sulattaa jotua bentoniitti 15 minuutissa. Ja tämä bentoniitti oli niin kuin alkutesti tosotin, tämä oli ihan standardin mukaista kunnollista kamaa. 15 minuuttia hanavettä ja se meni tommottis. Nyt alkaa todella olemaan niin kuin posivalla syytä ruveta selittämään tätä juttua. Tämähän on ihan skeida tämä juttu. Ja tämmöinen paska kestää yhtäkään. Eli me ei saatu kiloa täyteen, eli se ei kestänyt edes sitä vesipainetta enää 15 minuutin jälkeen. Uskomaton. Ja mä pystyn tosiaan todistamaan sen siinä alkuperäisessä, että sen bentoniitilaatu oli aivan riittävä. Tämä olisi ihan normi bentoniitti ja kesti kaikki nämä testit. Siis mikä tässä on niin kuin äärimmäisen uskomaton, että tämmöistä valhetta me syötetään. Huhhuh.